Oikein lämmintä joulua, hyvät osakkeenomistajat, sidosryhmäläiset ja muu kansa. Viidakkorumpu Groupin vuosi on monelta osin ollut nousevan dynaamista kasvun aikaa. Vuoden alussa tehdyt vertikaaliset organisaatiomuutokset osoittautuivat oikeaksi liikkeeksi markkinoilla. Leopardi, Pantteri ja Sauron johtamisesta johdettu Viidakkorumun Gorilla-gerilla johtamismalli implementoitiin kentälle kesän aikana menestyksekkäin tuloksin. Menetimme tosin Q1 Euroasian kasvusuhteen käänteisiä markkina-asemia. Mutta sen, minkä Euroasian kasvusuhteissa menetimme, saimme kehittyvillä alueilla osakekohtaisessa tuloksessa moninkertaisesti takaisin. Kvartaalit Q2-Q4 ovatkin sitten olleet vankasti johtavan yritysryppäämme fantastista kulta-aikaa. Multifunction-ryhmämme tuotemyynti ylitti selvästi kirkkaimmatkin odotusarvot, eikä Sankari Engineer-osasto jäänyt paljoa. Osula-divisionamme on tehnyt suorastaan Kim Jong-illi äänistä marssia. Se onkin oikea ilokilleri koko groupille. Voimmekin, joulun juhlan kunniaksi, paljastaa katsojille ja asiakkaille muutaman liikesalaisuuden. Muista aina palvella asiakasta kuin puolisoasi. Kerro, kuinka paljon rakastat asiakkaitasi ja työtäsi. Voit unohtaa vuoret ja saarnat, sillä sosiaalinen media muun muassa tarjoaa lukuisia ilmaiskuvia ja irtoajatuksia, joilla voit ilahduttaa seuraajasi vaikka päivittäin. Ole kiitollinen sinulle annetusta päivittäisestä kritiikistä. Se kasvattaa ja tekee sinusta tulevaisuudessa ylivertaisen. Älä sekoa kassavirtasi vuoluuteen, vaan kieriskele siinä. Aidosti. Konkreettinen rahavuori, esim. Toimiston takka- tai biljardihuoneessa, antaa voimaa ja hivelee työntekijöittesi aurat ja punottaa posket. Älä anna menestyksen kihahtaa hattuusi. Pidä joustavaa ja muodikasta hipsteripipoa. Sinne mahtuu ego. Eli haluamme maailman johtavan Viidakkorumpu Groupin puolesta toivottaa yhtä antoisaa ja rikasta joulua ja uutta vuotta 2013, mitä se meillekin on. Mikään ei lämmitä mieltä niin kuin naapurin ja kilpailijatoverinkin menestys. Anna kaikkien tähtien loistaa ja ohjata kulkuasi lisään virhamiin ja kultaan. Tulimme ja jäimme voittamaan yhdessä.